Kaatuu pyörä. Sitten on kamera. Kamera rikki. Sitten on kaikki rikki. Sitten on taas kaikki vehkeet rikki. Mennään. Vasen ohi. Oikein. Oikein. Niin. Kuka tuo on? Odottaa. Odottaa. Hyvä. Ja mene vaan. Ja oikein. Hyvä. Vasen. Ai, mulla on liian iso vaihe päällä. Mene. Hyvä, jaksaa. Paina. Kierretään toi pikkulenkki tosta vielä ja sit me ollaan valmiit täältä. Ja oikein, pysy oikein. Hyvä, hienosti. Hyvä poika.